Seuraavaksi näytetään, kuinka helppoa on muokata monikulmaisen katon yksittäisiä lappeita. Siirretään valitun katon kahta reunaa mielivaltaisilla mitoilla. Näin räystäsylityksistä tulee käsin määritellyt. Avataan katon asetukset ja sieltä monilapekaton geometria välilehti. Räystään siirtokohdan vieressä on keltainen lappu, joka kertoo vähintään yhden räystään olevan mitoiltaan poikkeava. Syötetään poikkeutuskenttään 200 mm. Keltainen lappu muuttuu punaiseksi ja asetusikkunan vasempaan alalaitaan ilmestyy uusi valintaruutu. Ei rastiteta vielä ruutua, vaan painetaan OK. Nyt hyväksyttiin muutokset katon alkuperäisiin räystäsmittoihin, mutta käsin määritellyt arvot jäivät ennalleen. Perutaan muutokset ja palataan katon asetuksiin. Syötetään poikkeutuskenttään uusi arvo. Tällä kertaa rastitetaan alasilmestynyt valintaruutu ja osoitetaan OK. Muutokset koskevat nyt myös käsin määriteltyjä mittoja. Näytetään toinen esimerkki. Räystään reunan poikkeavan materiaalin valinta 3D-ikkunassa. Avataan 3D-ikkuna ja valitaan katto. Osoitetaan yhtä räystään reunoista. Valitaan valinnaiset reunaasetukset seuralaisesta. Valitaan reunan väriksi keltainen. Ikkunan alalaidan alasvetovalikossa on kolme vaihtoehtoa. Voidaan valita, koskeeko muutos valittua reunaa, valittua monikulmiota, vaiko kaikkia reunoja. Säilytetään vaihtoehto Valittu reuna ja painetaan OK. Avataan katon asetukset ja mennään 3D-välilehdelle. Kuten nähdään, samanlainen keltainen lappu on reunan materiaalin vieressä. Valitaan punainen materiaali. Ei rastiteta alasilmestyvää ruutua vielä. Tällöin muutokset eivät koske käsinvalittuja materiaaleja. Palataan katon asetuksiin ja rastitetaan alasilmestynyt ruutu. Nyt muutokset koskevat kaikkia räystään reunoja poikkeavuuksista riippumatta. Monikulmaista kattoa voidaan muokata yhtenä elementtinä, mutta sen yksittäiset osat ja parametrit ovat myös muokattavissa.